minkälaista urheilujournalismia oli silloin 1900-luvun alussa. Ei me puhuta paljon rotuopista, eikä sitä, että kenen mielestä Tahko Pihkalalta piti ottaa suvunjatkokyky pois. Urheilu ja urheilujournalismi ovat muotoutuneet rinnakkain vuosisatojen saatossa sekä heijastelleet aikansa kuvaa jo syntyajoiltaan saakka. Mitä kätkeytyy urheilujournalismin aamuhämärään, millaiseksi se on muuttunut vuosikymmenten aikana mediaympäristön murroksen myötä ja mikä siintää tulevaisuudessa? Tämän tarinan kertoo usean vuosikymmenen ajan urheilujournalismin parissa toiminut mediakonkari Jukka Rönkä. Nimeni on Jukka Rönkä ja olen toiminut tavallaan urheilutoimittajana niin semmoinen yli 30 vuotta. Ja 900-luvulla minä vedin Veikkaja-lehteä, sitten tehtiin televisio-ohjelmia vähän aikaa, käytiin jopa IT-puolella. Ja 2001 vuodesta 2017 vuoteen oli Urheilulehden päätoimittajana. Viimeiset vuodet tehty sitten harrastemielessä Elmon web-saittia. Jotta voimme ymmärtää urheilujournalismin syntyhistoriaa, tulee tarkastella myös itse urheilua. Mikä oikeastaan on ollut urheilun käsite ja tarkoitus, mitä se on synnyin aikanaan edustanut ja kuinka kilpaurheilu on muotoutunut sellaiseksi kuin sen nykyään tunnemme. No suomalaisen urheilun ja suomalaisen journalismin, niin nämä tiet on oikeastaan yhtä pitkiä kulkivat rinnakkain, että semmoinen ensimmäinen ehkä vähemmän tunnettu vaihe on se aamuhämärä aika, eli puhutaan 1800-luvun lopusta, 1900-luvun kahdesta ensimmäisestä vuosikymmenistä. Silloin oli jo kilpailuja kylläkin, mutta koko urheilun käsite oli hyvin paljon erilainen. Et silloin vastustettiin, mikä oli huvittava, niin silloin vastustettiin tämmöistä sekunti- ja senttiurheilua, eli sitä kilpaurheilua, jonkinlaisena me nykyään urheilu tunnetaan. Ja tämmöisessä, voisiko sanoa, että puhdasoppisessa urheilussa, niin urheilulla nähtiin semmoinen tarkoitus, että Suomen Urheilulehti, joka oli johtava urheilulehti jo silloin, niin siellä oli kyllä toimituksessa kaveria, jotka ymmärsi kilpaurheilua ja kirjoitti siitä. Mutta todellisuudessa nämä oli Suomen johtavia rotuopin niin asiantuntijoita ja tulenkantajia, tämmöisiä rotuhygienikkoja. Ja kuvaavaa on, että 1900-luvun alkupuolella Urheilulehdessä saatettiin kirjoittaa semmoinen juttu, että olympialaisia ei pidä lähettää liian pitkiä eikä liian lyhyviä urheiluja. Ja määriteltiin jopa 4 sentin tarkkuudella, ketä sinne voitiin lähettää, koska jos sinne lähdettiin liian pitkiä liian lyhyviä urheilijoita, ne antoi väärän kuvan meidän rodusta. No sitten 1920-luvulla mitä tapahtui, niin silloin kilpaurheilu syntyi siinä mielessä, kun me nykyään se ymmärretään, ja se myös siirtyi sitten niin kuin urheilusivuille. Ja sen takana oli lyhyesti sanottaa 2 syytä. Ensinnäkin suomalaiset urheilijat Paavo Nurmen johdolla menestyivät aivan valtavan hyvin kansainvälisillä kentillä ja olympialaisissa. Ja tietenkin toinen asia oli se, että Suomi oli itsenäistynyt 1917, tämmöisen nuoren kansakunnan itsetunnolle ja identiteetille teki hyvää se, että suomalaiset urheilijat menestyivät. Ja tämä vuosi, tämä tapa ikään kuin siirtyi journalismia, tämä eli aina 1900-luvulle asti, eli 70 vuotta. Vuosituhannen taitteessa mediaympäristön digitalisoituminen käynnisti vallankumouksen, joka sysäsi urheilujournalismin murrokseen. Mikä muuttui ja miksi? Miten sosiaalisen median synty muutti urheilujournalismin käsitettä ja mediakenttää? No 900-luvulla tapahtui sitten 2 semmoista valtavaa, tai käynnistyi 2 semmoista valtavaa vallankumouksista asiaa, jotka muuttivat tämän urheilun seuraamisen ja urheilutoimittamisen kuvan. Ja ensimmäinen oli internet, että sitä ennen, jos ajatellaan, miten urheilua pystyttiin Suomessa seuraamaan tai maailmallakin, niin se oli käytännössä päivälehtien kautta. Televisio toki hoiti suuria kilpailuja, radio jonkun verran, mutta todellisuudessa niin se oli päivälehdet, iltapäivälehdet. Ja sitten 1-2 tuli internet, niin se olikin se tietomäärä räjähti. Että jos halusit seurata Zambian jalkapalloliigaa tai Pielaveden kyläkunnallisia, niin kaikki löytyi sieltä ja ne löytyi, mikä oli vielä toinen mullistava, ne löytyi reaaliajassa. Sitten alkoi toinen iso vallankumous 90-luvulla käynnistyi, 2000-luvulla nousi voimaan, niin oli sitten television vallankumous maksu-TV:n myötä. Eli 70-luvulla esimerkiksi, jos ajatellaan, niin jalkapalloa näytettiin Suomessa vuodessa arvokisojen ulkopuolelle ehkä 20-30 ottelua. Ja mitä sä tänä päivänä voit televisiosta katsoa? Sä voit katsoa kaikki SM-liigaottelut, Veikkausliigaottelut, Superpesis-ottelut, Valioliigaa, La Liigaa, seriat ja niin paljon suoraa televisiolähetystä, kun vain sielusi ja kukkarosi sietää. Ja sitten sen jälkeen vielä tuli tässä 2000-luvulla, niin oli tämä sosiaalisen median
niin kuin voisi sanoa, että vallankumous ja sen niin kuin merkityksen nousu, joka muutti tämän mediakentän hieman toiseen asentoon. Että jos esimerkiksi kysytään, että kuka on tällä hetkellä maailman tunnetun jalkapallotoimittaja, niin se on Fabrizio Romano, joka toki tekee juttuja muihinkin medioihin, mutta sen pääkanava on toimia Twitterissä eli nykyisessä X. Ja siellä hänellä on 27 miljoonaa seuraajaa. Sitä voi pitää aikamoisena mediana. Urheilujournalismin historia pitää sisällään useita murrosvaiheita, jotka ovat muokanneet sitä niin urheilun käsitteistä kuin mediaympäristöstä käsin. Millaista sisältöä nykypäivän urheilujournalismi tuottaa ja millaisiin tarpeisiin se on joutunut vastaamaan? Eli toisin sanoen, jos me ajatellaan, että urheilujournalismissa on ollut 3 niin kuin tämmöistä ajanjaksoa, niin on ymmärrettävä, että ne on niin kuin vaikuttanut urheilun sisältöihin, ne on vaikuttanut siihen tekemiseen, ne on vaikuttanut koko siihen mediakentän rakenteeseen. Että jos ajatellaan, että 20-luvulla ja 10-luvulla ja silloin aamuhämärän aikaa pohdittiin, että pitäisikö ottaa semmoisilta ihmisiltä suun jatkokyky pois, jotka on päivätanssissa, jos se oli niin kuin urheilumedian tehtävä. Tai jos ajatellaan, että siellä oli ihan samalla tavalla urheilusivulla käsiteltiin hevosjalostusta, koirajalostusta, ihmisjalostusta, metsästystä, kalastusta, jopa purjeveneiden valmistaminen oli urheilulle sivujen aihetta siihen aikaan. Ja silloin vaadittiin vähän toisenlaista osaamista ja toisenlaista tekemistä. Sitten 20-luvulta, kun alkoi tämä 70 vuoden ajanjakso, niin urheilutoimittajista voisi sanoa pelkistetty, tuli tämmöisiä niin kuin, katsojien silmiä ja lukijoiden silmiä ja korvia urheilukilpailussa. Oltiin siellä lehtiö kädessä ja katsottiin, mitä tapahtui ja milloin se maali tuli ja mistä se tuli ja kuka se syötti ja milloin joku irtosi juosta. Ja se pantiin sitten seuraavana päivänä lehteen. Ja sitten edelleenkinhan toki tämmöisen mitä, missä, milloin journalismia löytyy lehdistä. Ja sillä on edelleenkin kysyntää, koska ei kaikki katso kaikkia pelejä suorana eikä internetiä seuraa yhtä vallattomasti kuin jotkut muut. Niin siellä on, mutta sen merkitys on vähentynyt. Ja sitten sen tilalle on tullut toisenlaisia tarpeita, joita media on joutunut tyydyttämään, joihin se on joutunut vastaamaan. Ja yksi on tämmöinen niin kuin ehkä selkeä muutos aiempaan, niin on tämmöisen urheilun analysointi ja tämmöinen näkemyksellisyys. Mutta se, mikä voi sanoa, että ei ole muuttunut niin paljon kuin olisi ehkä pitänyt, niin on tämmöinen kriittisyys. Eli ennen vanhaa urheilutoimittajia, nehän oli vähän niin kuin niistä puhuttiin, että ne oli niin kuin faneja, jotka istu tuolla katsomossa kirjoituskone sylissä tai läppäri myöhemmin sylissä. Ongelma Suomessa oli, että piirteet oli niin pieniä, jos sinä niin kuin haluaisit sanoa päivää ihmisille, niin sinun piti olla niin kuin kirjoittaa kiltisti. Ja sitten 2000-luvulla alkoi niin kuin sitten voimistua tämmöinen kriittinen, mutta onhan tämä vieläkin, mutta uskaltaisin sanoa, että kohtalaisen hampaatonta tämä kriittisyys on vielä. Ja sitten on paljon myös semmoisia asioita, niin kuin esimerkiksi sanotaan, että eihän suomalaisessa urheilujournalismissa tänä päivänä, tai ei niin kuin yleensä historiankirjoituksessa käsitellä paljon sitä, minkälaista urheilujournalismia oli silloin 1900-luvun alussa. Ei me puhuta paljon rotuopista, eikä sitä, että kenen mielestä Tahko Pihkalalta piti ottaa suvunjatkokyky pois. Nopeus ja näkyvyys ovat modernin mediaympäristön keskiössä. Armoton kilpailu uutisista ja lukijoista on muovannut urheilujournalismia kohti klikkiotsikoita ja vahvoja henkilöbrändejä. Millaiset selviytymismahdollisuudet perinteisellä urheilumedialla on ja mitä kohti ollaan menossa? No, tällä hetkellä journalismissa laajemminkin ottaen eletään erittäin mielenkiintoista aikaa, että on tullut some, mutta me emme oikeastaan tiedä, että mihinkä tämä seuraavaksi niin vaikuttaa. Tällä hetkellä me ollaan kiinni tämmöisissä, sanotaanko, että klikkiotsikoiden ja klikkihuoraamisen maailmassa, joka tietenkin johtuu siitä, että silloin ennen muinoin, niin että sinä niin kuin ostanut esimerkiksi, en minä tilannut Hesaria sen takia, että siellä mä olisin lukenut yksittäisiä urheilujuttuja tai yksittäisiä juttuja. Minä tilasin Hesarin sen takia, että se oli Suomen johtava päivälehti, se oli Suomen laadukkaan päivälehti, ja kun minä tilasin Hesarin, niin minä sain ikään kuin siinä kaupan päälle, siinä isossa junassa, vaunu numero 27, niin oli urheilusivut, ja eikä minua itse asiassa se annettiin, minkälaista se oli ihan sama, oliko ne hyviä, oliko niissä hyvät otsikot, oliko ne hyvin kirjoitettu, ne tuli sen takia, kun ne oli Hesarissa, ja samanlainen ostopäätös oli Ilta-Sanomissa, Iltalehdessä. Tänä päivänä, kun on siirrytty tähän ekanakin, että internet tarjoaa, kaikki mediat ovat webissä, ja vaikka niillä on maksumuuria, niin siellä kilpaillaan tällä hetkellä, kuka lukee sen yhden yksittäisen jutun. Ja on selvää, että tällä hetkellä niin kuin tämä niin sanottu
otsikot, niin ne nostaa sellaisia kuin päätä. Minä tiedän, että monet urheilutoimittajat ei haluaisi tehdä niitä klikkeoita, mutta se on viidakon laki. Syö tai tule syödyksi. Mutta minä uskon ja toivon, että tämä on vain välivaihe. Että me ollaan yhä selvemmin siirtymässä siihen tämmöisen niin kuin henkilöbrändäykseen ja henkilöbrändiin. Että jos ajatellaan sitä Fabrizio Romanoa, jolla on 27 miljoonaa seuraajaa tuolla Twitterissä, niin ei se ole sitä kerännyt sitä asiakaskuntaa sen takia, että siellä on niin kuin se huoraa otsikoilla tämä uutis. Se kertoo siirtouutisia ja ihmiset haluaa niitä lukea. Ja mä uskoisin, että tällä tavallahan tämä media tulee pirstaloitumaan jatkossakin yhä pienempiin ja pienempiin paloihin. Tässä tämmöisellä perinteisellä medialla on todella isot haasteet. Suomessa ei voi olla 20 vuoden päästä tai 10 vuoden päästä niin 5 tai 6 isoa mediaa, jotka niin kuin hallitsisi sitä markkinaa. Minä pikemminkin uskon, että siellä on muutama hyvin tehty, ja niin nähdään meitä esimerkkejä jo siitä, että miten vaikka keskisuomalainen konserni on keskittämässä jääkiekkotoimitukset yhteen, niin se on selvä trendi. Ja sitten sen rinnalla voimistuu se, että taistellaan niitä, kenellä on nämä brändit. Mutta se on se tulevaisuus ja suunta. Ja toinen, mikä siellä ehkä tulevaisuus on tämmöinen haaste, niin mehän ei tiedä, mihinkä urheilu on muuttumassa. Urheilujournalismin ja urheilun käsitteet ovat muovautuneet vuosisatojen saatossa, ja nyt ne muuttuvat nopeammin kuin koskaan. Nykypäivänä perinteiset lajit ja live-urheilu elävät rinnakkain tällä vuosituhannella syntyneen e-urheilun kanssa. Digitaaliset urheilumuodot haastavat pohtimaan, mitä urheilu oikeastaan on ja kuka sen lopulta määrittelee. Minä olen itse pelännyt, koska minä olen tämmöinen vanha kääpänä, minä olen pelännyt sitä, että tulevaisuudessa enemmän kuin live-urheilua me aletaan seuraamaan tämmöistä keinotekoista urheilua, eli e-urheilua. No nämä sukupolvet, jotka on tuon kokoisia tällä hetkellä, niin mikäs minä olen niille sanomaan, mikä on oikeaa urheilua?